Kiitollinen saamaan kiitoksen ja kunnian. Sinä olet arvollinen saamaan kiitoksen ja kunnian. Sinä olet arvollinen saamaan kiitoksen ja kunnian. Sinä olet Jumalan pyhä. Sinä olet Jumalan pyhä. Sinä olet Jumalan pyhä, uhri kaaritsa. Kiitoksen ja kunnia. Kiitoksen ja kunnia. Sinä olet arvollinen saamaan kiitoksen ja kunnia. Kiitoksen ja kunnia. Sinä olet Jumalan pyhä. Sinä olet Jumalan pyhä. Sinä olet Jumalan pyhä. Uhri kaaritsa. Ett stort och innerligt tack. Kiitoksia teille kaikille. Till Sound of Grace. Kiitos Sound of Grace -ryhmälle. Annetaanko aplodit? Fantastiskt att höra er. On suuremmoista kuulla teitä.
Ibland undrar man om man är i himlen redan. Joskus minä mietin, että onko jo taivaassa, kun kuulee tällaista musiikkia. När man hör sånger om blodet och kraften i Jesu namn. Kun kuulee lauluja verestä ja Jeesuksen voimasta. Så än en gång varmt tack. Kiitos vielä kerran lämpimästi. Jag vill också passa på att säga ett mycket varmt tack och uttrycka min glädje över att ännu en gång få vara i den här fantastiska församlingen. Haluan myös tähän alkuun lausua kiitoksen siitä, että mä saan olla täällä teidän seurakunnan keskellä palvelemassa. Och möta så många vänner. Ja kohdata niin monia ystäviä. Minnena bara strömmar på en. Muistot vaan tulvii mun mieleen. Och det är härliga minnen. Ja ne on suuremmoisia, ihania muistoja. Roliga minnen. Mukavia muistoja. Och gripande minnen. Ja erittäin murtavia muistoja, jotka saa minut otetuksi. När jag ser broder Martin. Kun minä näen Martin täällä. Då börjar mitt hjärta bara klappa av glädje. Niin sydämeni lyö oikein ilosta. Jag minns när jag fyllde 50 år. Muistan, kun minä täytin 50 vuotta. Då fick jag ett speciellt gåva. Minä sain erityisen lahjan silloin. Som Martti överlämnade. Jonka Martti antoi mulle. Det var två knivar. Ja se oli kaksi puukkoa. Och så sa han så här. Ja hän sanoi seuraavasti. Den stora kniven. Tämä iso puukko. Är bra att ha när du möter dina fiender. Se on hyvä olla, jos kohtaat vihollisesi. Och den lilla. Ja se pieni puukko. Kan du pilla tänderna med? Sillä sä voit putsata hampaan välit. Ja, det är sånt där roligt minne. Tämä on erittäin mukava muisto. Men när min broder Marco här inledde mötet. Ja kun veljeni Marco aloitti tämän kokouksen. Så gick mina tankar till en mycket originell pastor i Sverige. Niin minun ajatukseni riensi erittäin erityiseen, ainutlaatuiseen pastoriin, joka on Ruotsissa. Hemma hos Herren för många, många år sedan. Hän on jo kotona taivaassa monta vuotta sitten. Han var föreståndare i en av församlingarna i Stockholm. Hän oli pastorina eräässä seurakunnassa Tukholmassa. Nämligen Södermalms fria församling. Södermalmkirkossa. Och en dag mötte han en av sina medlemmar. Ja eräänä päivänä hän kohtasi yhden seurakunnan jäsenistä. En kvinna som han hade inte sett i kyrkan på länge. Eräs nainen tuli häntä vastaan, jonka hän ei ole nähnyt niin kuin pitkiin aikoihin. Och så säger han, var roligt att se syster. Ja niin hän sanoi, että onpa mukava nähdä sinut, sisko. Men var håller du hus någonstans? Du är ju aldrig i kyrkan. Hän kysyy, että missä sinä oikein luuhaat, kun et ole ollut kirkossa. Den lilla systern log mot honom och sa, jag är med i anden, broder. Niin tämä pieni sisko hymyili lämpimästi ja sanoi, että olen mukana hengessä, veljeni. Varpå pastor Sigurd Hjelm svarade. Ja silloin pastori vastasi hänelle. Det vore bra härligt att se syster i köttet någon gång. Olisi todella hienoa nähdä myöskin siskon lihan joskus kirkossa. Det kan tolkas fel. Sehän voi, siitä voi tulkita väärän tulkinnan. Men vi har levt i en tid. Mutta me olemme eläneet ajassa. Då vi har fått vara skilda åt. Jolloin me olemme olleet erillään. Och nu ja erossa vi, toisistamme. Nu behöver vi verkligen komma samman igen. Ja nyt me tarvitaan taas kokoontua yhteen uudelleen. Och det är så roligt att möta er allihop. Ja on niin mahtava kohdata teidät taas tämän koronan jälkeen. Men nu ska vi gå till textordet för ikväll. Nyt me menemme tähän sanaan, jonka Jumala antoi. Ni förstår att när jag förberedde mig idag på förmiddagen för det här mötet. Kun minä valmistauduin tätä kokousta varten tänä iltapäivänä, aamupäivänä. Ska jag vara ärlig och säga att jag hade gjort en predikan hemma i Örebro. Minun täytyy olla rehellinen ja sanoa, että mä olin valmistanut tätä iltaa varten jo saarnan siellä Örebrossa. Men ute på min morgonpromenad som jag måste göra varenda morgon. Mutta aamukävelylläni, jonka minä harjoitan ja toistan joka aamu. Så sa Herren, du kan arkivera den predikan. Niin Herra sanoi, että sinä voit laittaa arkistoon sen saarnan. För jag vill ge dig någonting nytt. Sillä haluan antaa sulle jotain uutta. Någonting att frambära för den här kvällen. Jotain uutta ja tuoretta tätä iltaa varten. Och nu ska jag läsa ifrån profetboken Joel. Ja nyt minä luen täältä Joelin kirjasta. I den finska bibeln är det kapitel 3 och vers 1. Suomalaisessa käännöksessä Raamattu kansalle tämä löytyy 3. luvusta ja 1. jakeesta. Äventyrssystemen svensk bibel.
Ja jos sinä olet täällä ruotsalaisen Raamatun kanssa, så är det andra kapitlet och 28:e vers. Niin ruotsalaisessa Raamatussa se on toinen luku ja 28. jae. Men så här står det. Näin täällä lukee. Och det skall ske därefter att jag ska utgjuta min ande över allt kött. Era söner och döttrar ska profetera. Era gamla ska drömma och era unga ska se syner. Tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, vanhuksenne näkevät unia, nuorukaisenne näkyjä. Tack gode Gud. Kiitos hyvä Jumala. För att vi får vara samlade denna onsdag. Siitä, että me saamme olla koolla tänä keskiviikko. Tack för det underbara vi redan har fått vara med om. Kiitos tästä ihanasta, mitä olemme saaneet kokea jo. Tack för den våg av förnyelse jag upplever i min ande. Kiitos tästä uudistuksen aallosta, jonka saan kokea hengessäni, kun olen tack täällä. Tack att jag liksom upplever änglars vingslag. Kiitos, että mä saan kokea niin kuin enkelin siipien havinaa täällä. Tack för alla år jag har fått vara i den här kiitos församlingen. Kaikista niistä vuosista, jonka on saanut olla tässä seurakunnassa. Jesus välsigna de här dagarna vi Herra, har tillsammans. Herra, siunaa nämä päivät, jotka saamme viettää yhdessä. Och tack för budskapet du gav mig på förmiddagen. Ja kiitos tästä sanomasta, jonka annoit mulle tuoreesti tänä aamupäivänä. Tack Jesus. Kiitos Jeesus. Att din andes härlighet ska vila över oss. Että sinun henkesi kirkkaus lepää meidän yllämme. Välsigna min käre broder och tolk. Kiitos, että siunaa tulkkia ja rakasta veljeäni. Tack att du ska hjälpa oss att det blir ett underbart budskap. Kiitos, että sinä autat meitä yhdessä, että tästä illasta tulee hieno ja me saamme julistaa hyvän sanoman. Och lägg din smörjelse över mina läppar. Herra, laita sinun voitelusi minun huulieni ylle. Öppna våra ögon så vi ser. Avaa meidän silmämme niin, että me näemme. Helbreida gör våra öron så vi hör. Herra, parana meidän korvat niin, että me voisimme kuulla. Herre, tack för vad du vill göra. Herra, kiitos siitä, mitä haluat tehdä Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Den här speciella kvällen. Tämä erityinen ilta. Kvällar som jag vet har varit väldigt stora för den här församlingen. Nämä illat on ollut erittäin suuria tälle seurakunnalle. Efter den besökelsetid ni upplevde för ett stort antal år sedan. Sen herätysaallon kautta ja aikana, jonka te saitte kokea monta vuotta då peräkkäin. Då ryktet gick över hela landet och ut över hela Europa. Jolloinka oikeasti niin kuin maine levisi kaikkialle tämän maan keskuuteen ja Eurooppaan. Om det stora som hände. Siitä suuresta, mitä Jumala teki täällä Seinäjoella keskiviikkoiltaisin. Herrens ande började röra vid mig. Niin Jumalan henki alkoi kosketella näitä alueita. Och i den här bibeltexten jag läst. Ja juuri tässä Raamatun kohdassa, jonka minä äsken luin. Jag har predikat många gånger över den här texten. Olen julistanut juuri tästä Raamatun paikasta monta monituista kertaa. Och vi har hållit oss mycket omkring det där. Döttrar, söner och döttrar och gamla och unga. Ja monesti me olemme liikkuneet aiheen ympärillä. Tyttäret näkevät näkyjä ja niin edelleen näiden lahjojen ympärillä. Och att Gud utgjuter av sin ande. Ja että Jumala vuodattaa oman henkensä. Men den här förmiddagen. Mutta tänä aamupäivänä. Började ett ord brinna i min ande. Niin alkoi eräs sana, eräs lause palamaan mun sisimmässäni. Och det ordet därefter. Ja se on se lause tämän jälkeen. Så min predikan handlar om ett ord som är heter därefter. Eli tämä sanoma, jonka Jumala antoi minulle julistettavaksi teille, on tämä. Tämän jälkeen. Därefter talar om för oss att någonting har hänt. Tämä lause ilmoittaa meille, että jotakin on tapahtunut. Därefter berättar om saker vi har varit med om. Tämän jälkeen ilmaisee sen, että jotakin on tapahtunut ennen. Men det tittar inte bara bakåt. Eikä se vaan katso taaksepäin tämä lause. Utan det blickar framåt. Vaan tämä lause ilmoittaa myöskin tulevasta. Därefter skall det ske.
Tämän jälkeen tapahtuu, tulee tapahtumaan. Och jag upplevde det här som ett ord ifrån himlen. Ja minä koin, että tämä on niinku sana taivaasta. Och när jag stannade inför det här och bad inför det här. Minä pysähdyin tämän ilmaisun edessä ja rukoilin tämän raamatun paikan yli. Så var det som jag hörde en Guds fanfar. Niin se oli niin kuin jumalallinen torvi tai fanfaari, joka puhalsi minun sisimpääni. Trumpetstötar av Guds röst. Se oli niin kuin trumpetin ääni, niin kuin Jumalan ääni tuli trumpetin lailla mun sisimpään. Och jag upplevde att anden sa därefter. Ja minä koin, kuinka Jumalan henki sanoi tämän jälkeen. Hälsa min församling. Tervehdi minun seurakuntaa. Att de står inför ett därefter. Että te seisotte tämän jälkeen tapahtuman edessä. Då jag på nytt ska göra underbara. Jolloin minä uudelleen teen ihmeitä. Och man blir så glad när man hör vad Gud gör. Ja olen niin onnellinen, kun kuulen, mitä Jumala tekee. Och när jag märker förnyelsevågorna. Ja kun minä huomaan nämä uudistuksen aallot, jotka tulee. Och jag känner av att någonting håller på att hända. Ja minä koen, että jotakin on tapahtumassa. Så blir mitt hjärta fyllt av tacksamhet. Niin minun sydämeni täyttyy kiitollisuudesta. Jag vill ställa en fråga. Minä haluan kysyä sulta kysymyksen. Uppfattar du, jag och vi alla signaler? Ymmärretäänkö me kaikki ne signaalit, ne merkit? När jag påminner som ordet därefter. Kun Jumala muistutti minua tästä ilmaisusta tämän jälkeen. Så börjar jag fundera över vad Herren har gjort. Niin rupesin miettimään kaikkea sitä, mitä Jumala on jo aiemmin tehnyt. Hela Joels bok. Koko Joelin kirja. Jag vet att ni har fyra kapitel och det är nedbantat till tre hos oss. Ruotsalaisessa käännöksessä tämä kirja on laitettu kolmeen lukuun, mutta suomalaisessa käännöksessä se on tiivistetty neljään lukuun. Inbjuder oss att ta nya tag. Nämä neljä lukua kutsuu meitä ottamaan uusia haasteita vastaan. Och jag vet med säkerhet. Ja minä tiedän varmuudella. Att är det någonting som behövs i denna tid. Että jos on jotakin, mitä me tarvitaan tässä ajassa, niin on se, että me uskallamme ottaa uusia ponnistuksia ja mennä eteenpäin. Te kuulitte teidän rakkaan seurakunnan pastorin sanovan, han vill inte köra med någon enkel moped. Ei hän halua ajaa millään invamopolla. Han vill ha en trimmad moped. Vaan hän haluaa viritetyn mopon. Gud vill inte ha en slö församling. Ei Jumala halua mitään laiskaa seurakuntaa. Som bara går i 30 kilometer. Joka menee 30 kilometriä tunnissa. Och inte inbryter på fiendens område. Eikä murtaudu sisään vihollisalueelle. Gud ja valloita uusia alueita. Gud vill ha. Jumala tahtoo. Gud vill ha. Jumala tahtoo. Gud vill ha. Jumala tahtoo. En levande församling. Elävän seurakunnan. Som bryter in i nya joka områden. Murtaa uutta maata ja murtautuu vihollisalueelle ja valloittaa uutta aluetta. Efter 3 år av pandemi. Ne 3 vuoden pandemian jälkeen. Då vi har tvingats att leva ensamma. Jolloin me olemme pakotettuja elämään siellä omassa pienessä tilassa. Vi inte möttes i kyrkorna. Jolloinka me emme saaneet mahdollisuutta kokoontua seurakunnissa. Då kyrkorna var stängda, dörrarna var stängda. Jolloin kirkkojen ovet oli pakotettu sulkea. Vet du vad jag tror? Tiedätkö mitä minä uskon? Att det var fiendens attack mot församlingen också. Se oli ennen kaikkea vihollisen hyökkäys myös seurakuntaa kohtaan. Men nu tror jag. Mutta minä uskon nyt. Jag tror mig höra. Minä uskon, että minä kuulen. Ett gudomligt där. Jumalallisen tämän jälkeen. Det har varit år av prövningar. Meillä on ollut koetuksien vuosia. Och inte så sällan en inre oro. Ja me olemme kokeneet semmoisen sisäisen murheen ja levottomuuden, arkuuden. För det andliga läget. Hengellisen tilanteen vuoksi. I våra egna liv. Meidän omissa elämässämme. I församlingarnas liv. Meidän seurakuntaelämässämme. Såväl i som i våra olika länder. Niin kuin myöskin kaikissa näissä maissa. Och därför säger den helige ande. Ja siksi Jumalan henki sanoo. Kan du höra signalen? Voitko kuulla nämä uudet merkit, signaalit taivaasta? En spännande bild. Haluan ottaa yhden jännittävän kuvan.
Jag börjar ju bli lite äldre till Minähän on alkanut tulla saada vähän lisää vuosia olkapäilleni. Gubben som står framför er. Tämä ukko, joka seisoo teidän edessänne. Jag menar inte han. Ei hän tarkoita tulkkia. Jag menar den gubben. Vaan tämä pappa. Han blir 80 nästa år. Hän täyttää 80 ensi vuonna. Och jag började märka. Ja minä alan huomata. Att jag börjar höra dåligt. Että mä kuulo alkaa heikentyä. När jag var 60 år, 50, mellan 50 och 60 år. Kun olin 5 ja 60 välillä, niin kuin tämä pappa. Så var jag tvungen att göra så här ibland. Niin mä olin joskus pakko kuunnella tällä tavalla käsi korvallani. Och forma en tratt liksom. Ja tehdä ikään kuin semmoinen töttörö, että kuulisin paremmin. Och det var jobbigt. Ja se oli erittäin raskasta puhua ihmisten och kanssa. Och var jag i ett stort sammanhang. Ja jos olin suuressa tilanteessa. Och många pratade. Ja hirveän paljon oli puhe solinaa. Då blev det bara ett sål. Niin siitä tuli vaan semmoinen puuro ja mä en erottanut sanoja. Och jag sökte för att få hjälp. Ja mä yritin saada apua. Men audiologen sa det har ingen vi har ingen hjälp åt dig just nu. Mutta mulle sanottiin että mulla ei ole mitään apua annettavina sulle juuri tällä och hetkellä. Jag hörde mindre och mindre. Ja minä kuulin heikommin ja heikommin. En dag. Eräänä päivänä. Så får jag äntligen komma till audiologen. Niin minä vihdonkin pääsin sinne kuulolääkärin luo. Audiologen säger du hör ju knappt någonting. Ja lääkäri sanoi että säänet kuule juuri ollenkaan. Det har jag sagt sen jag var 65 år. Minähän olen sanonut näin siitä asti, kun olin 65. Men ni har inte velat hjälpa mig. Mutta te ette ole halunnut auttaa minua. Ja, hon sa, det är förskräckligt. No hän sanoi, että no tää on ihan järkyttävää. Det finns möjligheter. On kyllä mahdollisuuksia. Och efter ett tag. Ja hetken päästä. Så fick jag två små apparater. Niin minä sain kaksi semmoista pientä laitetta tänne att korviin. Att stoppa in i örat. Jotka mä laitoin, niin kun, joka vahvisti kuulua korvissa. Jag kommer aldrig att glömma när jag gick ut därifrån. Ja minä en ikinä unohda sitä tunnetta, kun mä kävelin sieltä lääkärin vastaanotolta två ulos. Två spännande saker hände. Kaksi jännittävää asiaa tapahtui. När jag skulle kallades in. Kun minut kutsuttiin sisään vastaanotolle. Så kom det en gammal man. Niin. Eräs mies, vanha mies, han var bra mycket äldre än mig. Tuli vastaan ja hän oli paljon, paljon vanhempi kuin minä. Och han kom ut därifrån. Ja hän tuli ulos lääkärin luota. Och när dörren, han stängde dörren. Ja kun hän laittoi oven kiinni. Det första han gjorde det var att riva ut hörapparaterna. Niin ensimmäinen asia, mitä hän teki, hän repäsi ne kuulolaitteet pois. Men så ska du väl inte göra. Ja mä sanoin hänelle, että älä nyt repäse kuulolaitteita pois. Du har ju fått dem för du ska höra. Sinähän olet saanut ne avuksesi. Då sa han någonting. Niin hän sanoi. Du förstår, sa han. Ymmärrätkö, hän sanoi. Kvinnan jag lever ihop med. Tämä nainen, jonka kanssa minä elän. Hon pratar på det här viset. Hän puhuu koko ajan. Och det är så skönt att slippa höra vad on hon niin säger. Ihanaa, kun ei tarvii kuunnella kaikkea, mitä hän puhuu. Mä sanon, vad ska du med hörapparater till? Niin mä sanon, että no mitä sinä kuulolaitteella sitten teet? Jo, jag kan höra fågelsången. Joo, minä saan mahdollisuuden kuulla lintujen laulun taas. Men det här är lite jobbigt. Mutta tätä jäkätystä en halua kuunnella. Jag skrattade lite åt honom. Ja minä nauroin vähän hänelle. Och så hade jag fått mina. Ja niin minä olin saanut omat pienet koelaitteet korviini. Och jag tänkte jag ska inte göra som han. Ja ajattelin että minä en tee niin kuin hän. Precis som den där gubben gjorde. Juuri samalla tavalla kuin tämä ukko teki. Så gör många när den helige ande talar. Niin monet myös tekee, kun Jumalan henki alkaa puhumaan. Me revitään niin kuin nämä kuulolaitteet pois. Ja me ikään kuin kuuroudumme ja leikitään niin kuin mitään ei olisi. Mä muistan. När jag kom utanför sjukhuset. Kun minä tulin ulos siitä sairaalasta. Och jag började gå. Ja aloin kävelemään. Så hörde jag ett ljud som inte jag hade hört på flera år. Kuulin sellaisia ääniä, erityisesti sellaisen äänen, jota en ollut kuullut vuosiin. Jag hörde knastret under skorna. Minä kuulin minun kenkieni alta semmoista natinaa ja niinku soran natinaa. Vet ni vad jag tänkte? Tiedätkö mitä minä ajattelin? Vad fint det hörs. Miten hyvin minä kuulen. Vad underbart. Miten mahtava on taas kuunnella kenkien niin kuin askeleen äänet. Och rätt vad det var. Yhtäkkiä. Så hörde jag fåglarna sjunga. Kuulin myöskin lintujen laulua. Då kunde jag inte låta bli. Silloin mä en enää kyenny. Utan säga Herre. Sanomatta, että Herra. Tack att jag har fått hjälp. Oi kiitos, että minä sain tämän avun. Vet ni?
Tiedättekö? Så här är det med den helige ande. Juuri näin on myöskin Jumalan hengen kanssa. Så här är det med Gud. Juuri näin on myöskin Jumalan kanssa. Han vill öppna våra andliga öron. Hän haluaa avata meidän hengen korvat. Så vi upptäcker det där underbara signalen. Niin, että me taas huomaisimme nämä suloiset taivaalliset signaalit, merkit. Som säger signalen heter därefter. Ja tämä signaali, jonka Jumalan henki on antanut, on tämä. Tämän jälkeen. Hörni, älskade vänner. Rakkaat ystävät. Jag vågar påstå. Minä uskallan väittää. Att ni står inför ett därefter. Että te seisotte juuri tämmöisen hetken edessä. Tämän jälkeen, Herra. Ni förstår. När man har varit med så många år som jag. Jos on ollut mukana näin monta vuotta niin kuin minä. Har predikat evangeliet i 60 år. Ja julistanut evankeliumia 60 vuotta. Så tänker man. Niin silloin ajatellaan. Gud. Voi Jumala. Hur länge får jag vara med? Kuinka kauan minä saan olla mukana? Så jag har börjat be Herren om nåd. Niin mä oon alkanut rukoilla armoa Jumalalta. Att jag ska få vara med och se ännu en väckelse byta fram. Että minä saisin olla mukana Jumalan armosta näkemässä vielä yhden suuren herätyksen murtautuaisiin. Alltid när jag möter folk som inte jag sett på länge. Kun minä kohtaan ihmisiä, joita en ole nähnyt pitkiin aikoihin. Så säger de till mig. Niin he sanovat mulle. Blir du bara yngre och yngre? Sinähän vaan nuorennut ja nuorennut. Miten se voi olla totta? Ett tag tänkte jag, det säger de bara för att vara snälla. No, hetken aikaa mä mietin, että no ne haluavat olla kohteliaita mulle, kun ne puhuu näin. Men så kom jag på. Niin minä hoksasin. Herre, jag har ju bett dig. Herra, mähän on rukoillut sulta. Att få 10 nya år. Että minä saisin 10 uutta vuotta. 10 nya år. 10 uutta vuotta. Att predika. Että saisin julistaa. I full styrka. Täydessä voimassa. I full kraft. Täydessä voimassa. Och jag tror, förstår ni, att Gud har all makt i himmel och på jord. Ja minä uskon, ystävät, että Jumalalla on kaikki valta taivaassa ja maassa. Jag hör därefter. Ja minä kuulen tämän jälkeen. Jag hör därefter. Minä kuulen taivaasta tämän jälkeen. Och därefter säger. Ja tämän jälkeen puhuu minulle. Det är inte slut. Että tämä Jumala ei ole valmis vielä. Det är inte vielä. Stopp. Ei ole vielä pysähtynyt. Du är bara i början till någonting nytt. Me olemme vaan alussa, jonkun uuden alussa. Och så ska jag säga den härlige pastor. Ja mä haluan sanoa sinulle, pastori. Att det verkliga livet börjar när man har fyllt 80. Että se todellinen elämä alkaa vasta, kun olet täyttänyt 80. Det var då det började med Mose. Silloin se alkoi vasta Mooseksella. När han var 80 år, kun hän oli 80-vuotias. Martti. 80 år. 80. Sitten mennään täysillä. Jeesuksen nimessä. Jag tror på Gud. Minä uskon Jumalaan. Jag hör därefter. Minä kuulen tämän jälkeen. Unga människor. Nuoret ihmiset. Tro inte att livet är slut. Älkää uskoko siihen, että elämä on loppunut. Vid 50 år. Kun olet 50. Eller vid 40 år. Tai 40. Det börjar. Vaan se alkaa. När du har kommit rejält upp i åren. Kun olet oikein päässyt vuosiin. Då ska du få vara med. Silloin sinä saat nähdä. Och se Guds härlighet. Jumalan kirkkauden. Halleluja. Halleluja. Oj, oj, oj. Vilken Gud vi har. Mikä Jumala meillä därefter. On. Tämän jälkeen. Det är vår melodi. Se on meidän melodia. Låt mig ge dig ännu en bild. Haluan antaa yhden kuvan vielä. Jag ber dig. Minä rukoilen ja pyydän. Att du i din tanke. Että sinä ajatuksissasi. Försöker följa med mig. Yrität seurata minua tässä ajatuksessa. Vi tänker oss att vi vandrar. Ajatellaan, että me kävellään. Ut med en sandstrand. Hiekkarannalla. Efter det väldiga havet. Valtavan meren, valtameren men många rannalla. Bluaktiga toner. Missä on monen monia värisävyjä, sinersävyjä. Så väller våg efter våg. Ja niin, aalto toisensa jälkeen tulee ja huuhtoo dag sitä rantaa. Dag. Päivä toisensa jälkeen. Tusen år efter tusen år. Tuhat vuotta ja seuraava tuhat vuosi mot päälle. Stranden. Sitä samaa rantaa kohti. Vi tänker oss att vi går där. Ajattele, että sinä kävelet siellä. Och vi plaskar lite med fötterna. Ja me kastellaan vähän varpaita siihen rantaan mereen. Underbart. Och säger det här underbart. Ja niin me sanomme, että onpa suloista ja ihanaa kävellä täällä. Våg efter våg. Aalto toisensa jälkeen.
Men det är inte alltid. Mutta det bara är stillsamma vågor. Ei se aina ole niin, että meressä on vaan tämmöisiä suloisia, lämpimiä, pehmeitä aaltoja. När jag ser på västkusten i vårt land. Minä kävelen tuolla länsirannikossa Göteborgin rannalla meidän Ruotsin maassamme. Klipporna. Minä näen nämä kalliot. Hör de väldiga vågorna. Kuulen kuinka meren aalto huuhtoo näitä kallioita vasten. Ja näitä kallioita vasten niin heittää aivan niin kuin suihkulähteitä merestä, isoja aaltoja. Jag på landsväckelse. Silloin minä ajattelen herätyksen aikoja. Vet du, vi har varit med. Tiedätkö, olemme saaneet kokea om fantastiska tider, valtavia aikoja. Av väckelsevågor i andlig mening. Herätyksen aaltoja hengellisesti nähnyt. Låt mig bara ge dig lite minnesbild. Haluan antaa sulle vaan tämmöisen muistokuvan. Det fanns en helt otrolig predikare i det här landet. Oli erittäin suuremmoinen saarnaaja, julistaja tässä maassa. Hans namn var Niilo Ylivainio. Hänen nimi oli Niilo Ylivainio. Han stod inför en väckelse som var annorlunda. Hän seisoi herätyksen edessä, joka oli erilainen. Han la sina händer på folk. Hän laittoi kätensä ihmisten päälle. Och de föll till golvet, den ena efter den andra. Kaatuivat yksi toisensa jälkeen. Det var så att en del ville driva lite med det. Jotkut halusi heittää sitä halpana, sitä herätystä. Och en av våra härliga pastorer, han ville inte driva. Ja eräs meidän ihanista pastoreista, hän ei halunnut leikkiä tämän asian kanssa. Men han såg en av härligheten i det. Hän näki kirkkauden tässä herätyksessä. Och så föreslog han i ett möte i Philadelphia i Stockholm. Ja hän ehdotti erässä kokouksessa Tukholman Philadelphiassa. Innan vi släpper upp broder Nilo. Että ennen kuin te päästätte Niiloveljen vapaaksi. Så ska vi sjunga salmen folk fall nu neder. Niin me laulamme tämän psalmin kansat langetkoon. Och alla drog på mun. Ja kaikki vähän hymyili silleen naureskelleen. Jag glömmer alltid det mötet. Mutta minä en ikinä unohda sitä kokousta. Över 6 timmar långt. Se oli yli 6 tuntia pitkä. Jag stod tillsammans med den underbara pastorn. Ja minä seisoin tämän suloisen pastorin kanssa. Då föreståndare i Philadelphia. Hän oli silloin Philadelphia-seurakunnan johtaja. Klockan var 3:30 på morgonen. Kello oli 3:30 aamulla. Då tittar han på mig. Niin hän katsoo minua. Så säger Karl-Erik Heineborg. Ja hän sanoo, Karl-Erik Heineborg sanoo näin. Birger. Nu är jag så trött så nu kan jag falla utan att någon ber för mig. Nyt olen niin väsynyt, että voin kaatua ilman, että joku edes rukoilee mun puolesta. I samma ögonblick. Samassa hetkessä. Föll Guds ande. Jumalan henki lankesi. Över Karl-Erik. Tämän Karl-Erikin ylle. Han gråter hejdlöst. Hän itkee hillittömästi. Och han upplever. Ja hän kokee. Ett gudomligt därefter. Jumalallisen tämän jälkeen. Så kom en annan våg. Ja niin tuli toinen aalto. En alldeles underbar våg. Aivan suloinen, suuremmoinen aalto. En del gav det fula öknamn. Jotkut antoi tälle aalolle tämmöisiä rumia lempinimiä. Man kallade skrattväckelse. Sitä kutsuttiin nauruherätykseksi. Precis som att det var något skamligt. Ihan niin kuin se olisi jotakin häpeällistä, nauraa. Kun Jumalan henki lankesi ihmisten ylle. He olivat olleet raskojen taakkojen taakoittamia. Oli niin raskasta elämässä. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä Jumala vapautti heidät. Ja he alkoivat iloitsemaan Herrassa. Minä tykkään siitä, kun sinä puhuit siitä filippiläiskirjeestä ilosta. Me tarvitaan vielä enemmän iloa seurakunnassa. Me tarvitaan iloa seurakunnassa. Tarvitaan iloa seurakunnassa. On yksi, joka voi antaa meille ilon. Ja se on Jeesus. Jumalan henki. Tämä suloinen voitelu. On parasta, että minä pysyn tekstissä. Olen antanut sulle tämän kuvan. Tämä aivan uusi. Tämä uusin aalto, joka meidät kohtaa. On se, joka tapahtuu siellä Ashburgissa. Ibland. Joskus. Gör vi som så.
Me teemme niin, att vi bara importerar lite grann. Että me vähän niin kuin tuodaan ulkomailta pikkasen siunauksia. Och när jag började tänka på det, ja kun minä rupean miettimään tätä, så får jag uppleva något väldigt märkligt. Niin minä saan kokea jotakin merkityksellistä, merkillistä. Jag förberedde mig. Kun minä valmistauduin, ser jag plötsligt en sårad hand. Niin minä yhtäkkiä näen haavoitetun käden. En mäktig hand. Valtavan käden. Sträcka sig ner. Joka ojentuu. I handen var den stor nyckelknippa. Ja tässä kädessä oli iso avaininippu. Monta avainta. Många nycklar. Siinä oli monta avainta. Och plötsligt ser jag. Yhtäkkiä minä näen. Att nycklar delas ut. Että avaimia annetaan. Till människor ikväll. Ihmisille. I det här mötet. Tässä kokouksessa. Delas nycklar. Tässä kokouksessa Jumala antaa avaimia. Och jag upplevde. Ja minä koin. I min ande. Minun hengessäni. Herran säga. Herran sanovan. Det står någonting skrivet. On jotakin kirjoitettu näihin avaimiin. På min bostadsnyckel hemma. Minun omassa kodin avaimessa. Står det Assa. Siinä lukee Assa. Det stod inte på de här nycklarna. Näissä avaimissa ei lukenut Aploi tai valmistajan nimi. Jag satt där i bön. Istuin siinä rukoillen. Och plötsligt. Yhtäkkiä. Såg jag nycklar. Minä näin avaimia. Som delades ut till människor. Jotka jaettiin ihmisille. Som kunde användas i spruckna relationer. Ja näitä avaimia kyettiin käyttämään rikkinäisissä ihmissuhteissa. På de nycklarna stod det. Ja niissä avaimissa luki. Kärlek. Rakkaus. Omsorg. Huolenpito. Broderskap. Veljesyhteys. Kärlek. Rakkaus. Till dem som har gått sönder för. Sitä kohtaan, jolla on elämä mennyt rikki. Omsorg för de svaga. Huolenpitoa ja myötätuntoa heikkoja, vähäosasia kohtaan. Broderskap. Veljeys. Ystävien välillä, veljesyhteys. Jotkut sanoo, joskus, en minä oikein ole samaa mieltä tuon veljen kanssa. En minä oikein kestä tätä ihmistä. Ei niin saa seurakunnassa olla. Vaan meillä täytyy olla veljesyhteys. Ja nyt minä en puhu mistään poliittisesta veljeydestä. Vaan minä puhun hengellisestä veljeydestä. Veljesyhteydestä. Ja me, tämä veljesyhteys syntyy siitä, että me kaikki yhdessä rakastamme Jumalaa. Sinä rakastat Jumalaa, kun sinä rakastat veljiäsi. Huolehtikaa yhteydestä. Oikein huolehtikaa ja olkaa hellänä veljesyhteyden kanssa. Utnyttja nyckeln omsorg. Käyttäkää sitä huolenpidon avainta. Men jag såg andra nycklar. Minä näin myöskin muita avaimia. Han såg nycklar. Minä näin avaimia. Som användes till trötta. Joita käytettiin väsyneille. Förvirrade. Hämmentyneille ihmisille. Och besvikna. Ja pettyneille ihmisille. Kristna. Kristityille ihmisille. På den nyckeln stod det fräsch smörjelse. Ja tässä avaimessa luki fräsi, eli oikein uusi ja tuore voitelu. Idag kan man höra lite konstig undervisning. Tänään me voimme kuulla semmoista kummallista opetusta. Om karismatik. Karismaattisuudesta. Det är nästan så det är lite modernt att vara emot all karismatik. Se on melkein niin, että se on niinku modernia, niinku nykyaikaista olla vastaan kaikkia karismaattisuutta. Mutta minä sanon sinulle, me tarvitaan uuden voitelun. Meidän tarvitsee nähdä hänet, joka murtaa sen voitelusarven. Joka murtaa voitelusarven sinun elämäsi pääsi ylle. Niin, että sieltä tulvii. Tämä voitelu tulvii sinun sielusi ylle, sinun ruumiisi ylle, sinun henkesi ylle.
Vi behöver detta. Me tarvitaan den tätä. Fräscha smörjelsen. Me tarvitaan tämä tuore ja freessi voitelu. Den fräscha smörjelsen. Tämä tuore voitelu. Skojar inte om andliga ting. Se ei heitä läppää hengellisistä den asioista. Den fräscha smörjelsen. Se tuore voitelu ei heitä vitsiä halvalla. Prisar Gud. Vaan se ylistää Jumalaa. För det han vill göra. Sillä sitä Jumalan henki haluaa tehdä. Minun näyssäni tänä aamuna niin minä näin tämän uuden voiton, jossa oli uusi voima, joka oikein tunkeutui seurakunnan keskelle, kaikkien näiden seurakuntien keskelle tässä kaupungissa. Avaimia. Et därefter. Tämän jälkeen, älskade Martti, rakas Martti, du har så fina minnen, sulla on niin hyviä muistoja från din tid, sinun ajastasi, men det kommer därefter, mutta tulee vielä tämän jälkeen, då Gud ska göra ännu mer, jolloin Jumala tekee vielä enemmän. Och då du ska stå där, ja silloin sinä saat seistä siinä. Och så ska du förstå en sak, ja sinä saat ymmärtää yhden asian. Att Gud bara. Että Jumala vaan siunaa sinua, kohtaa sinua ja antaa sinulle tämän jälkeen kokemuksen. Sinä saat jälkiruoka-asia. Jumalan kirkkauden jälkiruoan tarjotaan sinulle. Halleluja. Det tror jag på. Minä uskon tähän. Alltså jag predikar för jag tror det här. Minä julistan tätä siksi, että minä uskon tähän. Jag hittar inte på det. En minä keksin näitä juttuja. Jag har sett vad Gud vaan olen nähnyt, mitä Jumala tahtoo tehdä. Tämän jälkeen. Halleluja. Halleluja. Halleluja, käre broder. Rakas veljeni. Rauno. Pirjer. Det kommer det därefter. Tulee tämän jälkeen. Det kommer det därefter. Tulee tämän jälkeen. Det kommer det därefter. Tulee tämän jälkeen. Sinun elämässäsi, sinun palvelutehtävässä, tulee tämän jälkeen. Halleluja. Halleluja. Och ni älskade vänner. Ja te rakkaat ystävät. Ni är med om ett därefter. Tekin saatte kokea tämän jälkeen kokemuksen. Det är nästan så du kan säga. Wow! Sinä voit jopa huudahtaa, wow! Om du nu inte orkar säga halleluja. Jos et jaksa sanoa halleluja. Och jag brukar skoja lite ibland och säga, folk orkar inte säga halleluja ibland. Minä joskus vitsailen sen asian kanssa, että ihmiset eivät jaksa sanoa halleluja. Då kan du säga halledag. Niin. Ja. Då kan du säga halle idag. No sitten sinä voi sanoa vaan halle, niin kuin Timo. Så kan du säga luja imorgon. Ja sitten sinä voi sanoa luja huomenna, tai lujaa. För orkar du inte det på en dag. Jos et sinä jaksa sanoa halleluja yhden päivän aikana, sä voit sanoa halle. Se till. Niin sinä vielä saat nähdä, att din ande börjar jubla. Että sinun henkesi alkaa iloitsemaan. Jag ser nycklar av fräschhet. Minä näen oikein tuoreuden avaimia. Se, gamla predikant och studsar. Se on niin kuin vanhat saarnamiehet alkaa pomppia taas. Wow! Wow! Vilken Gud vi har. Mikä? Vilken Gud vi har. Mikä Jumala meillä on. Han är bra. Halleluja, hän on hyvä. Han är toppen vår frälsare. Meidän vapahtajamme on suurenmoinen ja huippu. Jag såg nytt mod. Minä näin uutta rohkeutta. Vet ni att vi behöver? Tiedättekö, että me tarvitaan? Ett förnyat mod. Oikein uudistuneen rohkeuden. Och i ordet därefter. Ja tässä sanassa tämän jälkeen. Ligger ett förnyat mod. Kätkeytyy tämä uusi rohkeus. Men jag såg också nycklar. Minä näin myöskin avaimia. Som var givna till många. Jotka olivat annettuja, som var syndaträlar, annettuja niille ihmisille, niitä ihmisiä varten, jotka olivat synnin orjia. Och på de nycklarna, ja näissä avaimissa stod det blod, luki eld, veri, tuli, kors, risti, försoning, lunastus. Vet ni, tiedättekö, att ni kommer att få se, te tulette näkemään samhällets så kallade bottenskrap. Te tulette näkemään tämän yhteiskunnan ihan pohjatasolta olevia ihmisiä. Vapautuvan. Lyfta. Heidät nostetaan.
Det kommer att talas. Tästä tullaan puhumaan. I kommande dagar. Tulevina päivinä. Om den här församlingen. Tästä seurakunnasta. Makt. Kuinka arvovalta Jumala on antanut tälle seurakunnalle, että te voitte nostaa vangittuja ihmisiä, vapauttaa ne. Ja Raamattu sanoo. Bistå dem som släpas till avrättningsplatsen. Auttakaa niitä, joita raahataan teloituspaikalle, Raamattu sanoo. Till avrättningsplatsen. Teloituspaikalle. Men den här kyrkan, tämä seurakunta och andra kyrkor i ja muita seurakuntia tässä kaupungissa är inte plats för avrättningar. Ei ole mikään teloituspaikka. Det är plats för liv. Vaan se on elämän paikka. Det är plats för seger. Se on voittoisa paikka. Det är plats för glädje. Se on paikka, jossa ihminen saa iloita. Det är plats för fröjd. Paikka, jossa me saamme iloita. Och en dag, eräänä päivänä ska de stå i skaror, he seisovat valtavissa joukoissa täällä. Döpta, he haluavat kasteelle till Kristus, Kristukseen lagda till församlingen, ja heidät liitetään seurakuntaan frijuda, vapautettuina, saliga, iloisina och lyckliga, ja onnellisina. Om du känner den allra minsta dragning, jos te koette edes pientä vetoa, till att närma dig de svaga, vetovoimaa lähestyä näitä heikkoja ihmisiä. Tee se. Och du ska få se, ja sinä saat nähdä, att du får vara med om segerdagar, että sinä saat olla mukana kokemassa voittoisia päiviä. Halleluja. Halleluja. Vilken Gud vi har. Mikä Jumala meillä on. Jag ser på er. Minä näen teitä. Så känner jag bara en sån oerhörd glädje. Kun näen teitä, niin minä koen aivan suuremmoisen ilon. Och nu har jag kommit till den sista punkten. Ja nyt olen tullut tähän viimeiseen kohtaan. Den är inte lång. Ja se ei ole pitkä. Det är en fantastisk tid. On suuremmoinen aika. Som ligger framför. Joka on edessäpäin. Och allt detta, ja kaikki tämä, kan bara förklaras, voi vaan tulla selitetyksi, av det enda ord, tällä yhdellä ilmaisulla sanalla, som Herrens ande levande gjorde för mig, jonka Herran henki teki mulle eläväksi, ordet, ja se on se sana, därefter, tämän jälkeen, jag kommer redan nu att berätta för er, minä tulen nyt jo kertomaan teille, när jag för tre, 2-3-4 månader sedan, kun minä 2-3 kuukautta sitten såg att jag kunde komma hit, kerroin ja sain vahvistuksen siitä, että kykenen tulla tälle matkalle Suomeen. Och blev oerhört glad. Minä ilahduin aivan valtavasti. Om ni visste vad den kallelsen glad. Voi että jos te tietäisitte, kuinka iloiseksi mä tulin, kun sain varmuuden siitä, että pääsen tänne teidän luo. Då, samma dag som vi hade kommit överens om det här. Samana päivänä, kun me sovimme tästä viikosta, så säger Herren till mig mitt på natten, niin Herra herättää minut ja sanoo minulle keskellä yötä. Nu är det dags för dig. Nyt on sinulle aika. Att skriva ner en profetisk predikan. Kirjoittaa profetaalisen saarnan. Som du ska hålla. Jonka sinä saarnaat. När du kommer till Seinäjoki. Kun sinä tulet Seinäjoelle. Du får inte, sinä et saa predika över den, saarnata tätä sanomaa någon annanstans, missään muualla, förrän du har burit fram det, ennen kuin olet saarnannut sen i Seinäjoella. Jag har ett fantastiskt budskap till er på sunnuntaina. Mulla on aivan suuremmoinen sanoma teille sunnuntaina. En profethälsning. On profetaalinen tervehdys. Jag vågar säga att det är en profetia. Uskallan sanoa, että se on profetaalinen tervehdys taivaasta. Den är positiv. Se on positiivinen. Den är allvarlig. Se on vakava. Den är upp. Alltså den är uppmuntrande. Se on rohkaiseva. Nostettu. Gör allt. Tee kaikkesi sen eteen, että olet mukana sunnuntaina. Meillähän on muutama kokous ennen sunnuntaita. Mutta haluan jo nyt kertoa sulle tästä profetaalisesta sanasta, jonka Jumala antoi mulle. Nyt, rakkaat ystävät, olen valmis tämän illan tekstin kanssa. Tämän jälkeen. Därefter. Tämän jälkeen. Därefter. Tämän jälkeen.
Du kanske har haft det jobbigt tid. Ehkä sulla on ollut raskasta. Kanske fylld av smärta. Ehkä sulla on ollut kipua. Besvikelser. Pettymystä. Missförhållanden. Vaikeita olosuhteita, tilanteita. Du kanske har gråtit dig till sömns. Ehkä sä oot itkenyt itsesi uneen. Och du har varit nära att ge upp. Oot ollut lähellä luovuttamaan. Men det är det därefter. Mutta on olemassa tämän jälkeen. Det slutar inte där. Ei se lopu tähän. Det är inte slut där. Ei tämä lopu vielä. Du har det därefter. Sulla on lupaus tämän jälkeen. Det Gud bara vill röra vid dig. Kun Jumala haluaa vaan koskettaa sinua. Innan jag säger amen. Ennen kuin minä sanon aamenen. För ett par år sedan. Muutama vuosi, pari vuotta sitten. Så upplevde jag. Niin minä koin, det är jobbigt att bära fram det ena profetiska budskapet efter det andra. Että on raskasta tuoda julki profetaalisia sanomia yksi toisensa jälkeen. Ja sanoin Jeesus, lopu slippa det. Ja mä sanoin Jeesus, vapauta minut näistä tehtävistä. Herren sa, ja Herra sanoi, du kan inte slippa det. En minä voi sinua vapauttaa siitä taakasta. Ja jag tiggde och bad. Minä pyysin ja rukoilin. Låt mig åtminstone få vara bara positiv. Anna minun sentään olla ainoastaan positiivinen. Jag har kallat dig att förkunna mitt ord. Olen kutsunut sinut julistamaan minun inte sanani. Inte att predika det som kliar i öronen. Eikä folk. Vaan julistaa korvasyyhyä ihmisille. Och du. Ja sinä. Så blev det tyst. Ja niin oli aivan hiljaa. Det blev tyst. Oli aivan hiljaa. Jag hörde inte. En kuulu enää mitään. Jag hörde inte. En kuulu enää. Det var tyst. Oli niin hiljaista. Jag sa Gud. Ja mä sanoin Jumala. Jag vill ha det igen. Haluan sinun puheesi takaisin. Herren sa. Ja Herra sanoi. Kommer du lyda mig? Haluatko totella minua? Lovar du mig att aldrig mer be? Lupaatko sinä, että ikinä enää rukoile tätä rukousta, vapauta minut profetaalisesta julistuksesta, niin sinä saat minun puheeni takaisin. Ja mä sanoin, Herra, minä koen olevani niin kuin Pietari, joka oli kieltänyt sinut. Ja niin minä kuulin Herran sanovan. Okei, gå och styrk mina bröder. Okei, mene ja vahvista minun veljeni. Det är det jag gjort ikväll. Ja sitä minä olen halunnut tehdä tänä iltana. Det är det jag kommer att göra med de andra mötena. Ja sitä minä tulen tekemään myöskin näinä muina iltoina. Jumala, teitä rakkaat ystävät, siunatkoon. Må Guds nåd vila över er. Levätköön Jumalan armo teidän yllänne. Jag har gett er ett profetord också. Olen antanut profetaalisen sanan teille. Men jag lovar dig. Mutta lupaan sinulle. Att du ska få höra fler. Että sinä saat kuulla vielä. Jeesus on todella aktiivinen ja toimii tänä päivänä. Saanko pyytää nämä hienot muusikot tulla, että he tulevat esille? Valmistautukaa palvelemaan. Jumala, teitä nuoria, siunatkoon. Låt den helige ande styra er. Anna Jumalan hengen ohjata teitä. Låt smörjelsen ifrån Jesus. Anna Jeesuksen antaman voitelun vaikuttaa teissä. Vi har det därefter. Teillä on tämän jälkeen lupaus. Halleluja. Och medan de intar plattformen. Ja sillä aikaa kun he nousevat tuonne lavalle. Så vill jag att du räcker din hand till din bänkgranne. Niin toivoisin, että sä voisit ojentaa kätesi sinun lähimmäisen puoleen. Och bara säg till din bänkgranne. Ja sano vaan ystävällesi. Jag vill signa dig. Haluan siunata sinua. Jag vill signa. Haluan siunata sinua. Du behöver inte be några vackra böner. Ei sinun tarvitse rukoilla mitään kauniita rukouksia. Du behöver ingenting av det där. Ei sinun tarvitse suorittaa tällaista. Du behöver bara gjuta ut olja och glädje. Vaan Jumala tulee vuodattamaan öljyä ja iloa. Sit hand i hand. Istukaa siellä käsi kädessä. Och bara vill signa varandra. Ja siunatkaa toinen toisianne. Varsågoda. Olkaa hyvä, musikot.
Niin etten elä elämää.
noustaanko seisomaan? Markku jakoi meille tuossa etupenkissä niin yhden raamatun paikan ja mä haluan lukea tämän ennen kuin me rukoillaan toinen toistemme puolesta ihan täällä seurakunnan keskellä. Jesaja 44 ja jae 3. Sillä minä vuodatan vedet janoisen päälle ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni vesojesi päälle, niin että ne kasvavat kuin pajut ruohikossa vesipurojen äärellä. Halleluja. Tämän sanoo, minä olen Herran oma. Toinen nimittää itseään Jaakobin nimellä, joku piirtää käteensä Herran oma. Ja ottaa Israelin kunnia nimekseen. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että meillä on tässä kätkettynä siunaus itsellemme. Herra, sä näet, jos täällä on ihmisiä, jotka kokee kuivuutta. Herra, sä olet vuodattanut sinun elävän veden, Herra, meidän ylle. Ja Herra, me ojennetaan kätemme sinua kohti, Herra. Tule, Herra. Tule, Herra, ja kostuta tämä kuiva maaperä, meidän sydämemme kuiva maaperä. Anna elämän veden virrat tulvia meidän sisimmästämme, niin kuin Johannes 7 lupaa. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on kumpuava elämän veden virrat ja lähteet. Kiitos Jeesus, että sinä olet täällä. Ja me saadaan tänä iltana kokea, kuinka sinä annat sateen langeta. Me rukoillaan, Herra, anna sateen langeta Jeesuksen nimessä. Janoisen, kuivan, haljenneen, rikkinäisen maaperän huulien ylle, Herra. Anna meille uusi laulu, Herra, uusi virsi, ja kaikki kansat tulevat näkemään sen. Kiitos, Herra, että sinulla on siunaus myöskin meidän lapsia varten, Herra. Anna heidän kasvaa niin kuin pajukko kasvaa, Herra, ja levitä ja kokea menestyksen, Herra. Haluan siunata nuorisotyön, Herra, varkkityön, Herra, lapsityön, Herra, Jeesuksen nimessä. Anna se kasvaa niin kuin pajukko, Herra, Jeesuksen nimessä levitä, Herra. Varttua ja tulla isoksi metsäksi ja vahvaksi puustoksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Isä sinun armostasi ja rakkaudestasi, Herra, ei ainoastaan meitä kohtaan, vaan Herra, meidän lapsiamme kohtaan, meidän lasten lapsiamme kohtaan Jeesuksen nimessä ja veressä. Halleluja. Jeesus rakas. Ollaan rukouksessa. Tuli tämmöinen vahva kuva. Me ollaan aina tultu tavallaan alttarille veden ääreen, mutta tuli tämmöinen kuva, että nyt on päivät, nyt on hetket, että alttarin alta lähtee vesi, joka saavuttaa sinun elämän. Sun ei tarvitse lähteä. Tuli tämmöinen kuva vaan, että tänä iltana on yksi iso alttari. Se ei ole täällä, vaan se on siellä, missä sinä oot. Ja se alttari viedään mukana sinne, minne sinä meet. Se on Jumalan alttari ja ota oikein vastaan. Lähtikää laulamaan ja soittamaan. Lauletaan vähän kielillä, rukoillaan. Ollaan tässä Herran edessä ihan pieni hetki. Birger tulee viemään sitten seuraavaan alttariin, mutta otetaan me ylistyksen alttari. Heittäydy, uskalla. Anna elämän oikein vuotaa siihen Jumalan läsnäoloon, Jumalan läheisyyteen. Kiitos Herra, että on tullut päivät, jolloin alttarin alta lähtee virta, joka saavuttaa sydämiä, saavuttaa mieliä, saavuttaa ihmiselämää. Ja kiitos Herra, että minne tämä virta tulee, se tuo elämää tullessaan, se tuo voitelua tullessaan. Kiitos Herra, että sinun rakkautesi vuodatetaan. Halleluja! Kiitos Herra, että halkeileva, kuiva maa
saa kokea, kuinka tuore virta. Se ei tule tällä kertaa ylhäältä päin, vaan se tulee alhaalta päin. Elävän veden virrat, hallelujaa. Jeesuksen nimessä. Kiitä, siunaa vieruskaveria, siunaa ystävää sinä lähellä. Anna rukouksen virrata sun siihen lähelle. Bossa laariala bakanda, profetaalinen. Viritä palavaksi se armolahja, joka sinussa on. Jeesuksen nimessä ja veressä. Gloria alaparta. Ihana henki, ihana pyhä henki täällä. Ihana pyhä henki. Dablaikitis nuuga haben diitse. Limbei kaaben saigen. Uuden laaben daigen doosnit laige. Ota vastaan voitelu nyt. Ota vastaan voitelu nyt. Leks naiben di fiigele bande gleibot. Kamplaisin diikena potsniigi hailen. Ampeelikin siklein. Kondais nuklubana hai. Minä todella vuodatan voimani. Van deiks laibeni he. Ja valmistan sinut. Kalit singlei laabeni. Otan käyttöösi. Junk laakonoi. Vien yksityiskohtaisesti. Sut liikenai. Ihan tarkkoja teitä pitkin. Gluken saiken. Ja kuulet minun ääneni. Lensi klaveli haiven. Ja minä kannan sinua. Kai pailen. Mihin menetkin. Sin blaiken edes. Olen kanssasi. Halleluja. Halleluja. Pyhä henki on täällä, ystävät, tänään. Voitelu on täällä tänään.
siunata vierustoveria nyt siinä vierellä. Laske käsi siinä oikein. Laskekaa kädet toistenne päälle. Puhukaa kielillä. Laita vähän voimaa tähän puheen, tähän mikrofoniin. Karavaranto krobleviano brennilapano. Voitele, Herra, voitele, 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 voitele. Ja plisynta gloida. Profetaalinen henki on meidän yllämme. Baaren glibeda vaides, oilen glaveni vailen sugenai. Oleikalan sugenai. Rakkaat ystävät, Gud är verkligen och färdig. Jumala on todella täällä. Och nu ska vi göra en sista manifestation. Nyt me teemme sen viimeisen manifestaation. Inför nådens tron. Jumalan armoistuimen edessä. Det är gott om plats här. Täällä on paljon tilaa. Och jag bjuder er fram här. Ja minä teen tilaa tänne eteen. Jag bjuder er alla fram. Ja minä kutsun teidät kaikki esille. Och så fortsätter vi. Ja niin me teemme. Och bara väntar på helande. Ja me odotamme, että Jumala koskettaa parantavalla voimallaan. På helande för sjuka kroppar. Sairaita ihmisiä koskettaa. Andens kraft över var och en. Pyhän hengen voima kaikkien välkomna ylle. Välkomna hela kyrkan. Tervetuloa kaikki seurakunnasta, stå jotka tätt, haluaa. Tätt, tätt. Tulkaa niin tiiviisti ja lähelle kuin vaan voitte, että kaikki mahtuu. Jeesus rakas. Många vill vara med här. Monet haluavat olla mukana alttari hetkessä. När jag ser det som sker nu. När jag ser det som sker nu. Kun minä näen sen mitä täällä tapahtuu nyt. Så ser jag hur nycklarna. Niin minä näen kuinka nycklarna räcks ner. Jag ser hur nycklarna läggs i din hand. Minä näen kuinka avaimia laitetaan sinun käteesi. Jag ser hur nycklarna passar. Minä näen kuinka avaimet sopii. Till den kallelse du har. Siihen kutsumukseen mikä sulla on. Jag ser att nycklarna passar. Minä näen että avaimet sopii. Till varje kallelse. Jokaiseen kutsumukseen. Jag ser att nycklarna passar. Minä näen että nämä avaimet sopii. Jag ser att nycklarna passar. Näen että avaimet sopii. Herran nimessä ole siunattu. Herran nimessä ole siunattu. Jag ser nycklarna passar. Näen kuinka nämä avaimet sopii. Jag ser nycklarna passar. Näen kuinka avaimet sopii. Jag ser en smörjelse som bara flödar. Minä näen kuinka virtaa täällä tulvii. Jag ser nyckeln passa. Minä näen kuinka avain sopii. Retin i din hunger. Suoraan sinun kaipuuseesi. Nälkääsi. Jag bara ser. Minä näen. Och jag ser igen. Nycklarna. Minä näen kuinka avaimet. Nycklarna. Avaimet. Som du har bett om. Joita olet pyytänyt ja rukoillut. Ett därefter kommer över dig. Tämän jälkeen tulee sinun elämääsi. Ett därefter rör dig. Tämän jälkeen tulee sinun elämääsi. Ett därefter smörjer dig. Tämän jälkeen minä voitelen sinut. Och vi fysiki tuolla mahantas. Vi har. Upplever jag fyra personer här. Minä koen, että täällä on neljä henkilöä. Som har fått illavarslande besked av läkare. Jotka ovat saaneet ikäviä uutisia lääkäriltä. Illavarslande. Erittäin ikäviä uutisia lääkäriltä. Ja sinä olet murheissasi. För du tycker inte att du får svar. Siitä, että sinä et ole saanut vastausta. På dina varför. Sinun kysymyksiisi. Miksi kysymyksiisi. Ja sinun kysymyksiisi. Fyra stycken. Neljä henkilöä. Som just bara för kort tid sedan. Joka aivan hiljan on saanut lääkäriltä.